Lahden rautatieharrastajat Topparoika ry on perustettu 1988 noin 20 rautateistä, niiden historiasta, nykyisyydestä ja tulevaisuudesta kiinnostuneen yhdyssiteeksi. Ja tarkoituksena on taltioida rautateiden historiaa, kuten kirjallisuutta, matkalippuja, valokuvata ja jopa äänittää junien ääniä. Ja myös ilman muuta kunnostaa kalustoa. Ja yhdistyksemme on muun muassa saanut tämän tässä vieressä näkyvän höyryveturin. Yhdistys kunnosti sen aikanaan ulkoisesti hinattavaksi, eli ei omalla voimalla, vaan hinattavaksi muistomerkiksi. Ja tämä veturi aikanaan annettiin Lahden kaupungille syntymäpäivälahjaksi. Samoin meillä on omaa kalustoa, yksi lumiaura, noin 100 vuotta vanha puinen lumiaura, jota kunnostamme omien varojemme ja aikamme ja porukkamme puitteissa. Ja samoin on Suomen rautatiemuseon meille deponoomia, eli rautatiemuseota hallitsee, mutta me pidämme kunnossa useita matkustajavaunuja ja tavaravaunuja. Alue, mihin meidän toimintamme mikä meidän toimintamme ydin on tässä ympäristössä oleva Lahden entinen varikko. Varsinaiset varikkotoiminnot, eli niin sanotut kunnossapitotoiminnot täältä hävisivät 1980-90-lukujen taitteessa. Historiallisesti tämä on erittäin arvokas miljöö, koska juuri tässä kohtaa, missä seisomme, menee Vesijärven rata, eräs sivu Olmiosta, jonka muodostaa Riihimäen radalta Vesijärvelle menevä raide, jossa ollaan nyt. Sitten Vesijärven radalta suoraan Lahden asemalle menevä Kolmion raide. Ja sitten tietysti toi itse Riihimäen Pietarin päärata muodostaa sen kolmannen haaren. Ja tämä meidän alueemme on tämän Kolmion raiteen keskellä. Ja täällä on varikkorakennuksista vanhimmat osat ovat valmistuneet 1869. Ja enää täällä ei ole VR:ltä oikeastaan mitään muuta kuin jotain pientä kunnossapitotoimintaa, mistä lähdetään autolla liikkeelle. Muuta varsinaista itse VR:n omaa toimintaa täällä ei ole. Ja meidän periaatteessa kerhotilamme joka on koko toiminnan ydin, on vanha vesitorni, rakennettu 1950-luvulla. Ja joka oli viime ajat sitten veturin kuljettajien taukotilana. Ja 3. kerroksessa oli sänkyjä, missä he nukkuivat. Ja sitten se siirtyi 1990 muistaakseni meidän haltuumme, me siis siirrymme vuokralaisiksi sinne ja kunnostimme sen sisäisesti omaan käyttöömme. Ja se on edelleenkin meidän tukikohtamme. Useille rautatieretkille lähdetään tornilta, vaikka porukka on ympäri Lahtea hajallaan. Aina lähdetään tornin edestä. Topparoikan varsinaisesta tällaista tapahtumatoiminnasta voi mainita esimerkiksi extempore-retket, joita saattaa olla vaikka joskus torstaina, kun on normaali kerhoilta. Saatetaan lähteä katsomaan junia Uuteenkylään, Herralaan. Ihan siitä vaan, kun joku ehdottaa, sitä lähdetään autolla katsomaan ja sitä ei sitten koskaan tiedä, koska niiltä reissulta palataan. Ja sitten sellainen varsinainen yleisölle erittäin näkyvä on ollut tänä vuonna 3. kerran järjestettävä rautatiepäivä, jota ensin kokeiltiin 2 vuotta sitten silloin, että hiukan mainostettiin enemmän kuin mitä yleensä tätä meidän toimintamme on mainostettu, ja saatiin väkeä erittäin hyvin. Ja siitä innostuttiin sitten järjestämään viime vuonna niin ikään rautatiepäivä. Ja sinne saatiin jopa järjestettyä höyryjuna-ajelu, joka sitten ylitti kaikki mahdolliset tavoitteet, mitä sille suinkin voitiin asettaa. Topparoikka ry:n kunnossa pitämästä kalustosta ehdottomasti suurin ja näkyvin on TR1-sarjan höyryveturi numero 1047, eli meidän omalla kielellä tonni 47. Tämä veturi saapui Lahteen 10. syyskuuta 1990 ja se valmistui ulkoisesti kunnostettuna 27. joulukuuta 1990. Muusta kalustosta kunnossapidon alaisuuteen kuuluu 1950-luvulla valmistettu 100-paikkainen lähiliikenteen eli Helsingin
paikallisliikenteen vaunusarjaa EI numero 22319. Ole hyvä. No niin. Eli tässä on työn alla sitten tämä Lahden rautatieharrastajien kerhorata. Eli tämähän esittää Vesijärven asemaa mukaillusti noin 30-50-luvun asussa. Ja mukaillusti tarkoittaa sitä, että jotta tämmöistä pystyy käyttämään, niin tässä pitää olla tavallaan lenkki. Ja alkuperäisessähän sitä ei ole ollut. Ja myöskin kun tähän on sitten saatu tämä mäki ja tunneli, niin sinne on saatu piiloratapiha taakse. Eli siellä pystyy sitten vaihtamaan junia, vetureita, että siinä saa sitten erilaista liikennettä aikaan. Ja alun perinhan tämä on tilattu Topparoikalta museolle. Eli tämä on alun perin ollut ihan tilaustyö. Ja raaka-aineet, tarvikkeet on saatu sitten museolta ja vastineeksi on sitten tehty tämä rata. Ja sitten kun tämä näyttely on ollut ohi, niin tämä on sitten saatu Topparoikalle itselleen. Ja koska se silloin oli aika pikaisesti tehty malli, niin tätä nyt sitten ollaan pikkusen prepattu, eli tehdään vähän luonnonmukaisempaan malliin, eli pistetään pikkusen hiekkaa, kasvillisuutta ja sitten tämä mäki on tässä ihan uusi, eli sitä ei silloin alkuperäisessä ollut.